Chute molle, il filo da sciogli, la foto non deve farci tanto, si conosce, ma no, è così, si conosce, ma non si come di tutto, non si questa cosa, la foto non deve farci tanto, Baby. Apa wah? Nasi apa tak beli mana huono? Beli mana huono? No ni. Masa nak tak beli beli mana huono? Itu mana huono sih ni? Kaksi pokalnya. Näitä videoita ei tee tosi paljon, koska mä yleensä monesti jaksan tehdä niitä. Mä oon ennen tehnyt videoita, mutta mun isosisko on vaan poistanut ne. Kun ne oli musta aika hyviä, mä en halunnut ne poistaa. Mun kaveri isosisko poisti sitä. Oikeesti ne oli musta hyviä. Mennään tosta tää. Mitä ihmettä? Tuli vaan säikyttämään. Jumaa. Nonnii. Iskantti voit noina ottaa tuota. Eiköhän tää...
Eiköhän tää video ollut tässä. Tilatkaa kanavaa, painakaa tykkää, se olisi sitten morjoo.